joo, tota, pre-season takana ja ehkä ainakin tuloksellisesti niin pystyttiin pelaamaan suhteellisen hyvää sählyä aikaa jo ja ollaan saatu muutenkin meidän pelaamista vietyä niin kuin tosi isoja steppejä eteenpäin ja on tyytyväinen koko pre-seasoni sinänsä nyt tuloksiin siinä kohtaa ei mitään merkitystä, mutta ehkä nuorelle joukkueelle antaa vähän itseluottamusta. Luottamusta sitten noihin peleihin, missä niin kun pelataan pisteestä ja tällä hetkellä niin kun todella tyytyväinen koko joukkueen työmoraaliin ja siihen, mitä me harjoitellaan ja mitä me tehdään yhdessä hommia. Et on odottavaiset fiilikset kohti sunnuntaita ja varmasti niin kun yksi treenipeli Oilersia vastaan takana, mutta varmasti tulee aika erinäköinen ryhmä vastaan sarja-avauksessa ja todella kova haaste, että yksi mestari suosikeista vastassa, mutta katsotaan miten saadaan ryhmästä irti ja pystytään Oilers haastaa sunnuntaina. Sarja startti ja ekat kierrokset, niin saadaan niin kuin todella kovia mittareita vastaan, että Oilers tosiaan nyt sunnuntaina ja sitten seuraavan perjantaina KRP, että varmasti niin kuin varmuudella uskalla sanoa top 4 joukkueita ja ehkä vähän vaikutti myöskin siihen meidän valinta, että kuinka paljon pelattiin pre-season pelejä, että nyt tuohon saadaan, totta kai voitosta pelataan, mutta saadaan niin kuin hyvät mittarit ja nähdään oikeasti, että missä me tällä hetkellä mennään. Ja sitten kolmas peli, niin kotiavaus Energia-areenalla edessä ja ehkä niin kuin tällä hetkellä päällimmäiset fiilikset on viime keväästä ja meidän kauden viimeisestä pelistä ja minkälainen fiilis saatiin tänne Mosahalliin luotua ja niin kuin toivotaan, minä toivon ja koko joukkue toivoo, että saadaan tuotua samanlaista henkeä ja fiilistä myöskin Energia-areenan peleihin ja niin kun toivotaan sitä, että koko seurayhteisö ja miksei muutkin on meidän tukena ja pyritään sitten antaa myöskin jotain takaisinpäin.